Tällä voi puhistaa tällä. Just tää päällä ei oo. On se. No niin, ja sitten kuvakulma aika jees. Porukka oottelee tätä tylsää meininkiä. Porukka ei kerrankaan tullut jonottaa ämpäreitä, vaan jotain vähän isompaa porukkaa. Ja mäkin olen herännyt tätä välttä jo 10 ja tuntuukin siltä. On täällä muutama ihminen. Tää yksi tyyppi, ei kertonut, että täällä kävellään niin ajokengät. Ja näillä ei ikinä haluaisi kävellä. Se oli onnettomuus, sori. Onnettomuus. Sitä ei voi puhua enää sillä nimikkeellä. Nyt hienosti Julia näkyy tuossa. Siellä ne jossain. Porukkaakin ihan kiitettävästi. Jee. Miten menee? Hyvin. Tässä on pyykipisuonit. Ok. Fairia vai jotain? Koska fairia. Fairilla on hyvä vestä. Joo. Sillä on samanlainen. Joo. Se meni sukkaan. Sukkaa. Olli, minkä merkkinen mikro sulla on? Mersu. Siisti. Onko hyvä? Oh. Hyvä. Joo. Mä katsoinkin. Joonataan. Minkä merkkinen mikro sulla on? Minkä merkkinen mikro? Niin. Ei mulla mitään aivoa. Olli vastasi, että Mersu. Mulla on Olli vanha mikro. Onkohan se sitten Audi? Mikroaaltouunia. Joo. Olli, mulla on sun vanha mikro. Minkä merkkinen se on? Mersu se. Ok. No, miten on mennyt? Hyvin tässä sunnuntai kävellä. Pikku pirististä päivä. Joo, hyötyliikuntaa. On. En tiedä ketä ne 3 jätkää täällä on, mutta... Joo. Kyllä. Joo, hyvä keli. Miten vaimo ja lapset? Jäi kotiin. Voi vittu. Eikö ne jäänyt bussi alle? Ne ei halunnut tulla mukaan. Ihan tylsiä semmoset. On. Yritin kyllä kysyä, mutta ei kiinnostanut lähteä kävelemään. Joo. En tiedä yhtään missä tää mikki menee, kun mä en katso. Mutta... Onko se päällä? Ei kuulunut sitä. Ding ding. Ei näy punaista. On. Sä oot vaan niin vaikea. Mä oon soke. Mikä on fiilis? Hyvä fiilis, mikä sulla? Ihan hyvää. No niin. Vieläkö jaksaa kävellä? Jaksaa. Hyvin jaksaa. Mä en. Joo. Aika lämmintä sä tulee. Kiva. Joo. Tosiaan. Nätti keli. On. Joo. Aurinko paistaa ja linnut laulaa. Mä muistan sen. Konsta, ole hyvä. Kiitos. Voisit sä kertoa, minkä merkkinen mikro sulla on? Mikä tää sun armeija on? Sanoisin, että se on joko Electrolux tai Philips. Onko hyvä? Vai tekeekö Philips mikroja? Miten Kai sä se päädyit tuohon mikroon? Mä päädyin siihen siten, että se oli valmiiksi siinä asunnossa, kun mä muutin. Onko se semmonen niinku sisälle asennettu? Mä en hirveästi saanut siihen vaikuttaa, mutta kyllä mä oon tyytyväinen siihen mikroon. Tuleeko ruoka lämpimäksi? Kyllä se lämpiää. Lämpiääkö hyvin? No, sanotaanko näin, että kyllä lämpiää. Hyvä. Tuleeko tää löysiin blogeihin? Mä en tiedä mihin tää tulee. En mäkään. Hei, mihin me mennään? Tänne. No mikähän mulla oli seuraava kysymys? Kysy pois. Mä kysyn nopeasti. Mikä tää sun armeija on tässä? Tässä on meidän rakkaita Immus Plus-jäseniä. Mikä tää kaupungin? Hei. Pelipiip, nyt pitää katsoa mihin. Seis, kaikki seis. Pelipiip.
Miksi kaikki ei pääse puistoon, niin se on teille. Oikeelle. Mennään Ainolan puistoon leikkimään. Konsta mennään Ainolan puistoon leikkimään. Kuinka se löysiä vlogeja? Hyökkäys kaupungintaloon. Mä saan kameraa. Konsta juoksee karkuun. Niin mitä haloo? Tota, Mitä asiaa? montako paria sukkia sulta löytyy? Siis mulla on ihan sairasti sukkia, koska me kuvattiin maailmanennätysvideo, jossa me koettiin laittaa mahdollisimman paljon sukkia jalkaa. Niin mulla on väittäisi, että enemmän sukkia kuin kellään meistä täällä. Usein sä vaihat niitä. En hirveästi. Joo, niin mäkin Milloin oon sä vähän peset kuullut. niitä? Mitä? Milloin sä peset? Milloin mä pesen? Sitten kun ne on likaista. Mitä? Mitä mieltä oot siitä, että mä näin sut joskus muutama vuosi takaperin Höyhtiösaleessa ostamassa vessapaperia? Oikeesti? Joo. Mä sain ihan järkyttävän sydänkohtauksen, kun nää tulit mun eteen. Siis, mitä mä oon mieltä siitä? Niin. No, Onko hieno juttu? joskus täytyy ostaa vessapaperia, eikä sillä niinku... Niin. Säkin oot vaan niinku ihminen. Niin, tavallaan kyllä mäkin sitä käytän sitä vessapaperia. Niin ne se on tää kanssa. Käytät. Ja mä muuten tiedä. Siis käytät vessapaperia vai? Ottakapa hetki, ottakapa sekunti. Ja pausi kakkonen. Me ollaan Metikossa. Me ollaan, onko tää Ainolan puisto? Oh. Joo, täällä me ollaan. Niin vessapaperia. Joo, vessapaperia. Joo, meillä on siis tarkoitus aloittaa semmoinen vessapaperin keräyskampanja meidän toimistolla. Ja meillä on niin paljon sitä, niinku meidän vessat on niinku liian korkeat, tiedätkö? Katto on korkealla. Niin meidän pitää käyttää se kaikki tilaa hyödyksi. Me ajateltiin, että me ostetaan vessapaperia kattoon asti, jotta se tila tulee käytettyä hyödyksi. Plus Olli ei käy ikinä kotona paskalla, vaan se tulee aina toimistolle käymään, niin sitä tarvii tosi paljon sitä paperia. Okay, samaistun. Sitten olisi vielä semmonen kysymys. Vastaus. Video. Hyvä. Oli innoissaan. Niin, ja kysymys? Niin, miksi sä laulat vessassa? Se on tapa. Se on tapa, joka mulle on jäänyt. Mä joskus laulan myös suihkussa, mutta en niin paljon kuin vessassa. Ei mitään muuta. Joo. Mikä on sun lempivessabiisi? Vessabiisi. Semmonen niinku bravuuri, minkä sä aina laulat. No se vaihtelee tosi paljon. Mä yleensä laulan kaikkia semmosia, mitkä soi päässä. Tiedätkö, just jotain TikTok-biisejä tai niinku Spotifyssa jotakin niinku hittibiisejä tällä hetkellä. Tää on ehkä vähän henkilökohtainen kysymys. Voisit sä niinku pätkän laulaa tässä jotain? Ihan samaa. No laulatanko Hoosianna? Joo. Hoosianna, Daavidin poika, pyydetty olkoon hän. Hoosianna, Daavidin poika, joka tulee Herran nimeen. Hosianna, Hosianna, Hosianna. En mä tiedä, mitä se jatkuu. En mä tiedä. Siis miettikää mitä ihmiset ajattelee, jotka ei niinku... Siis mä jotka vaan kuuntelee meitä. Sitten tulee vähän niinku järkevämpää kysymystä seuraavaksi, että Mennään muuten seuraavasta oikealle, joo? Okay. Oikealle tosta. Vasemmalla on muuten rakennuksia. Joo. Ja tässä on toi silta sitten. Niin, Tietomaa, niin ja tossa on taidemuseo. On. Ootte tehnyt Tietomaassa? Oon mä joskus käynyt. Mä oon tällä hetkellä kiinni. Mutta tosiaan se kysymys. Niin. Kannattaako tubettaa? Onko vörtti? Jos sitä tykkää, niin on. Peräjää! Stop! Stoppi! Nopea kysymys. Hei. Kysymys. Kenellä on paras lössi tässä niinku seuraajia? Sulla, Ollilla vai Joonatanilla? Mulla. Sulla. Kyllä, tää meidän on ehdottomasti. Kyllähän se näkee. Millainen kalastajamies? Kyllähän se näkee tästä päältä päin. Konsta, tuleeko laulamaan jatkossa enemmän? Vessassa. Tuliko laulamaan jatkossa enemmän? Voisitteko tehdä teidän YouTubeen semmoisen niinku kansion tai soittolistan, missä on kaikki sun niinku vessalaulubiisit, jos ne on tullut Niin on kameralle? semmonen video Imus Plussalla. Onko? On. Mahtavaa! Mutta me tarvitaan vielä niinku soittolista niinku yksittäisistä lauluista. No en tee. Miksi? Koska sä et maksa Imus Plus jäsenyydestä. Kysymys. Niin, joo, kysymys. Kysymys. Niin, onko YouTubettaminen vörtti? YouTubettaminen vörtti, jos sitä tykkää, muuten se ei ole vörtti. Ok. No, tässä mä aloittelen pikkuhiljaa. Kova! Onko mä sun YouTube-kanavalla? Oot. Kiva! Jos saan siihen luvan, niin oot. Totta kai saat. Kiitos. Nova Stiigeli. Nova Stiigeli, tuo on muuten hyvä nimi. Hei, Oulu sain! Oulu sain! Tunnekahtava.
Hei, no mä annan mikin nyt sulle takas, koska me otetaan nytten kuva. Hyvä. Kiitos. Vittu, että on rankka kävellä takaperin. Ihan oikeesti. Oli varmaan Ihan vaikea. järkyttävää. Nyt otetaan kuva. Ottakaa tiiviimmin vielä! Mihin suuntaan? Mihin sä alat mennä? Ja vielä tiiviimmin vielä! Linis kanssa. Ja vielä tiiviimmin vielä! No nyt meidän pitää se. Täytyy jatkoa. En tiedä. Pitäisikö näitä alkaa jakeilemaan ihmisille? Vähän Mistä sä oot saanut nää ees? Siis en mä tiedä, mä ensimmäisen satsin tilasin Unissa jostain. Mitä? Ja sitten mä jostain, en mä tiedä mistä nää. Varmaan jostain Kiinasta. Ankkoja. Sillä on ankkoja. Totta kai, tuolla on lisää. Mua leissän. Ja tuossa, pitää vähän chuma. Tuolla se menee se tällä kuuluisuus. Tuolla noin. Ja sitten tuolla menee ne muut. Joo. Yeah. Se on aika kova. Jokaiselle annetaan vaan niinku puhelin käteen ja sanotaan, laita tähän jotakin. Joo. Et ei niinku kysellä, no niin, tuossa on puhelin, laita Sano jotain. Sano jotain tohon vaan. Ei onnistuisi multa. No joo. Tai ehkä onnistuisi, mutta ei siinä mitään järkevää sisältöä ole. On muuten tarkka zoomi. Oi luoja. Tästä ei tullut varmaan yhtään mitään. Oi luoja. Sannikin tästä. Lauri. Lauri! Kyllä mä mieluummin Toi on parempi. Toi on parempi. Siellä ne suomalaiset jonottaa kerrankin netiistä. Ketti, jonka nokkaan voisi heittää, niin se on semmonen feikki drone-kuva. Opeta ne hyvää sää aikana. Jee! Miten tää mennään? Oli varmaan hieno. Näin korjataan housujen ongelma, jos on liian pitkät housut. Siinä on kaksi niittiä laitettu ja Nice. toimii. Suosittelen. Et saa kuvaa, joutuu jonottaa. Joo. Ensimmäisenä, koska oli niin hauskaa, tässä on sulle Ankka. Oi, ihana, kiitoksia. Tässä on sulle Ankka. Ja sit tässä on joku vihreä Ankka sulle, kun sä kuulemma haiset. Kuka on sanonut semmoista? En mä tiedä. Me ollaan yritetty muuttaa nyt narratiivia, konsta ei nykyään enää haisi. En mäkään kyllä haistanut mitään. Ja mulla on muutenkin keltainen ankka, niin mä voin vaihtaa sen. Tai mä heitän tän pois, mulla on Anives keltainen. Joo, se kuulostaa hyvältä. No niin. Ei tästä tuu mitään. Kaivat se toinen tussi. Tää on kyllä... Ei oo kyllä niinku... Ai sulla on varaussuunnitelma. Pitää olla. No se toimii. On hyvä sinemaattinen. Pitää. 4 vuoden päästä mä tuun teille töihin. Mä kans. Tervetuloa. No niin, mä otan vielä itselleni. No niin. Joo, semmonen reissu. Nyt ollaan ihan märkiä ja nimmareita selässä ja hoosianna on lauleltu ja... Joo, heippa! Kaverit jätetty taakse ja... uudet ihmisiä. eessä ja... Uudet eessä. Kavereita vähän julkisempia kavereita tuli nähtyä tossa ja
Ankkoja on jaeltu ja hauskaa pietty, että oli tää ihan vörtti, vaikka onkin vähän märkää. Kiitos jätkille. Nyt me mennään Valkeaan, kun me ollaan ihan märkiä. Eipä mulla muut. Peace. Tästä keskellä. Näkö tästä keskellä? Näkötään. Joo, minä piilosin. On melko märkä olo. Ai joo. Ihan märkä. Aina tarkentaiskohan se noin. Voitko tarkentaa? Anteeksi. Ei. Ei se halua. Noniin. Eikö se oo siinä? Mene siihen.